Tämä on tarina Mikael Korpelasta, miehestä, joka omisti kaiken, mutta tunsi sisimmässään vain tyhjyyttä. Hänen elämänsä oli titaaninen lasipalatsi, täynnä kullattuja ovia ja loputtomia kokouspöytiä, mutta se oli täysin ilman lämpöä. Se oli marraskuinen ilta Tampereella, ja pimeys oli laskeutunut kaupungin ylle kuin raskas musta verho. Lumi ei ollut vielä saapunut peittämään maailman rumuutta, ja Särkänniemen puiston seutu näytti erityisen ankealta ja märkänä heijastavana. Viima, joka puhalsi Pyhäjärven yli, oli pureva, se tunkeutui luihin asti ja muistutti Mikaelia jatkuvasti siitä kylmyydestä, jota hän kantoi sisällään. Mikael oli toimitusjohtaja, Pohjoismaiden mittakaavassa merkittävä tekijä teknologiabisneksessä. Hänen yrityksensä oli listattu pörssiin, ja hänen omaisuutensa oli lukemissa, joita harva suomalainen koskaan näkisi. Hän oli juuri päättänyt kovan neuvottelupäivän, joka oli päättynyt voittoon. Voitto oli tuonut hänen tililleen kymmeniä miljoonia, mutta hänen sielunsa oli edelleen nollassa. Hän ajoi harmaalla saksalaisella premium-autollaan kohti kantakaupunkia, päämääränä hänen vakioravintolansa Pohjoinen tähti, joka tunnettiin hillitystä eleganssistaan ja erinomaisesta paistetusta siasta. Hänellä oli tapana syödä yksin, aina yksin. Tuo yksinäisyys oli hänen elämänsä kallein hintalappu. Hänellä oli vaimo vuosia sitten, mutta ura oli syönyt avioliiton kuin hiljainen syöpä. Lapset jäivät haaveiksi sivuutetuiksi projekteiksi, jotka oli aina tarkoitus aloittaa ensi vuonna, kunhan tämä diili on valmis. Nyt 46-ikäisenä hän istui suuren pöydän ääressä hiljaisessa huoneistossaan, katsoen lasin läpi kaupungin valoja, jotka tuntuivat pilkkaavan hänen tyhjää elämäänsä. Hän toivoi vain hetken, pienen hetken, jolloin hän voisi tuntea jotain aitoa, jotain muuta kuin Excel-taulukoiden kylmän logiikan. Kun Mikael astui ulos lämpimästä autostaan ja kiiruhti ravintolan massiivista, puista ovea kohti hän pysähtyi. Vain metriä sivuun, syvennyksessä, jossa ravintolan lämmitysjärjestelmän tuuletusaukko sijaitsi, seisoi hahmoja, jotka eivät kuuluneet tähän maailmaan. Ne eivät kuuluneet pohjoisen tähden maailmaan. Se oli perhe. Äiti, joka näytti olevan 30, mutta jonka silmät kertoivat vuosikymmenien taakasta. Ja 2 lasta. Pieni tyttö, ehkä 5-vuotias, kietoutuneena rispaantuneeseen villatakkiin, ja hieman vanhempi poika, noin 8, joka piti äitiään kädestä kiinni epätoivoisella lujuudella. Heidän vaatteensa olivat ohuita, märkiä ja likaisia. Heidän kasvoiltaan paistoi suomalaisen talven syvin musertavin kylmyys, se kylmyys, joka ei ole vain lämpötila, vaan uhka hengelle. Äiti yritti peittää lasten jalkoja omalla repaleisella takillaan. Hän ei kerjännyt. Hän ei edes katsonut Mikaelia. Hän tuijotti kaukaisuuteen, luultavasti yrittäen piilottaa nöyryytyksensä ja pelkonsa. Mutta poika, hän katsoi. Hänen katseensa kirkkaat siniset silmät lävistivät Mikaelin paksun merinovillaisen takin ja sen alla olevan kasmirneuleen. Se katse ei pyytänyt rahaa. Se pyysi jotain perustavanlaatuisempaa. Lämpöä, turvaa, ruokaa, elämää. Mikael jähmettyi. Hän oli nähnyt kodittomia Helsingin ja Tampereen kaduilla, tietenkin, mutta tällä kertaa se tuntui henkilökohtaiselta loukkaukselta. Hän tunsi äkillisen polttavan syyllisyyden aallon siitä, että hän oli juuri menossa syömään siikaa, jonka hinta vastasi todennäköisesti näiden ihmisten viikon budjettia, jos heillä sellaista edes oli. Hän tunsi, kuinka hänen rintansa puristui. Tämä ei ollut tavanomaista. Yleensä hän ohitti tällaiset näytökset nopeasti, antaen ehkä setelin ja jatkaen matkaa. Nyt hän ei voinut liikkua. Mikael astui askeleen lähemmäs. Ilma heidän ympärillään haisi märältä villalta ja epätoivolta. Hyvää iltaas, Mikael sanoi. Hänen äänensä kuului kummallisen kovalta hiljaisessa illassa. Äiti, jonka nimi selviäisi myöhemmin Elinaksi, kohotti katseensa. Se oli täynnä varautuneisuutta ja pelkoa. Hän pelkäsi, että Mikael käskisi heidät pois. Mikael ei puhunut rahasta. Hän sanoi sen sijaan jotain, joka tuli suoraan hänen tyhjästä kohdastaan. Olen menossa syömään. Ravintolaan on kuuma ja siellä on pöytä vapaana. Saisinko tarjota teille illallisen? Hiljaisuus oli painostava. Pieni tyttö alkoi yskiä heikosti. Äiti pudisti päätään heti. Ei, kiitos. Emme halua häiritä. Me pärjäämme. Mikael näki ylpeyden Elinan silmissä, uhmakkaan jäänteen itsekunnioituksesta, jota elämä ei ollut onnistunut tuhoamaan kokonaan. Ette häiritse, Mikael vakuutti, yrittäen pitää äänensä pehmeänä. Hän otti askeleen eteenpäin, siirtyi pois valaisimien kirkkaudesta ja lähemmäs varjoa. Katsokaa, en tee tätä vain teidän vuoksenne. Olen yksin, minulla on suuri pöytä varattuna. Olisi mukavampaa, jos siinä istuisi joku.
Se oli valhe, mutta se oli tarpeellinen valhe. Se antoi Elinalle kasvot säilyttävän ulospääsyreitin. Antakaa minun vain tarjota teille yksi lämmin ateria. Tästä paikasta saa hyvää lohikeittoa. Se lämmittäisi sisältä. Poika Leo nykäisi äitinsä hihasta. Äiti, minulla on niin kylmä. Tämä lause oli se, mikä rikkoi Elinan viimeisen vastarinnan. Hän katsoi Mikaelia syvälle silmiin ja näki siinä miehessä, jolla oli kallis puku ja kello, odotuksen lisäksi outoa haavoittuvuutta. Ehkä tämä ei ollut uhka. Ehkä tämä oli se harvinainen hetki inhimillisyyttä, jonka he olivat ansainneet. Tulemme, Elina sanoi matalasti, mutta emme häiritse ketään, ja me maksamme tavalla tai toisella takaisin, kun voimme. Mikael hymyili, tunne jota hän ei ollut kokenut pitkään aikaan. Se oli aito hymy. Sopii, tulevaisuus on tulevaisuutta. Tänään on keittoaika. Sisällä ravintolassa pohjoinen tähti, tunnelma oli paksua samettia ja tummaa puuta. Ravintolapäällikkö vanha tuttu nimeltä Jorma oli aluksi hämmentynyt nähdessään Mikaelin seuralaiset. Jorman kulmakarvat kohosivat, ja hän oli juuri avaamassa suunsa sanoakseen jotain diskreetisti, kun Mikael keskeytti hänet eleellä. Jorma, tämä perhe on minun vieraitani. He ovat kokeneet ikäviä. Annamme heille pöydän rauhallisimmasta nurkasta, heille parhaat keitot ja lihapullat, mitä keittiöillä on tarjota. Heti. Jorma nyökkäsi ymmärtäväisesti ravintola-alan ammattilaisen hienovaraisuudella. Selvä, herra Korpela. Heti. Perhe ohjattiin syrjäiseen pöytään, joka oli suuren ikkunan vieressä, mutta silti riittävän piilossa muiden ruokailijoiden katseilta. Mikael istui heitä vastapäätä. Kontrasti oli karu. Mikael moitteettomassa puvussaan ja vastapäätä Elina, Leo ja pieni tytär, Pihla, jotka istuivat jäykästi, ikään kuin peläten, että tuolit hajoaisivat heidän likansa alle. He haistoivat puhdasta, hienostunutta ilmaa, joka tuntui heistä painostavalta. Mikael alkoi puhua hiljaa, ei heidän tilanteestaan, vaan arjesta. Hän kysyi Leolta, pitikö hän koulusta. Leo vastasi varovasti, että hän piti, mutta hän ei ollut käynyt siellä vähään aikaan. Elina sanoi nopeasti, meillä oli muutto kesken. Valhe, mutta Mikael antoi sen olla. Hän ymmärsi suojelun tarpeen. Kun ruoka saapui, hetken hiljaisuus laskeutui pöytään, joka oli syvempää kuin muiden vieraiden puheensorina. Se oli ruoan kunnioituksen hiljaisuus. Pihla tarttui välittömästi leipään ja alkoi haukata sitä pienin, nälkäisin suin. Leo, hieman vanhempana, yritti olla hillitympi, mutta hänen silmänsä loistivat, kun hän näki höyryävän, kermaisen lohikeiton. Lohikeitto, suomalaisen mukavuuden ja lämmön symboli. Syökää hitaasti, Elina kuiskasi lapsilleen, huolimatta siitä, että hänen kätensä tärisivät samalla, kun hän nosti lusikkaa huulilleen. Mikael katsoi heitä. Hän ei syönyt omaa ateriaansa, joka oli tuotu samanaikaisesti. Hän oli liian lumoutunut, liian koskettunut tähän hetkeen. Nämä olivat ihmisiä, joilla ei ollut mitään, mutta heillä oli jotain, mitä häneltä puuttui. Yhteys. He olivat perhe. He jakoivat nälän, he jakoivat kylmän, he jakoivat tämän yllättävän lämmön hetken. Hänen oma elämänsä pyöri osakkeiden, optioiden ja myyntilukujen ympärillä. Mutta mikä oli hänen todellinen arvonsa? Tämän keiton hinta oli mitätön verrattuna hänen tiliensä saldoon, mutta sen tarjoaminen tuntui merkityksellisemmältä kuin mikään kokous, jonka hän oli käynyt koko vuonna. Hän tunsi ensimmäistä kertaa pitkään aikaan, että hän oli hyödyllinen. Hän tunsi elävänsä. Illallinen oli pitkä. Mikael kuunteli Elinan katkonaisia selityksiä siitä, kuinka he olivat joutuneet tähän tilanteeseen. Työttömyys, pieni vuokravelka, joka oli eskaloitunut, ja lopulta ulosotto. Tyypillinen, sydäntäs ärkevä suomalainen tarina sosiaalisen turvaverkon halkeamista. Mikael tunsi myötätuntoa, mutta myös kasvavaa kiinnostusta. Hän oli valmis tarjoamaan heille majoituksen työn Elinalle. Hän oli valmis olemaan sankari, mutta hän piti tunteensa kurissa. Hän tiesi, että hätäapua piti antaa harkiten ja kunnioituksella. Kun ruoat oli syöty ja lapset olivat selvästi lämpimämpiä ja rentoutuneempia, Elina katsoi Mikaelia ja hänen silmänsä olivat täynnä kiitollisuutta. En tiedä, miten voin koskaan kiittää teitä, herra Korpela. Älkää vaivatko sillä itseänne, Mikael vastasi. Olen vain iloinen, että minulla oli seuraa. Hän kutsui Jorman ja maksoi laskun, lisäten huomattavan tipin. Sitten hän kääntyi Elinan puoleen. Kuunnelkaa, annan teille numeroni ja annan teille hieman rahaa, jotta voitte mennä yöksi hostelliin tai motelliin. Huomenna, kun aurinko nousee, voimme puhua. Voin auttaa teitä pääsemään takaisin jaloillenne. Elina kieltäytyi rahasta. Hän kieltäytyi ehdottomasti, mikä yllätti Mikaelin. Olen kiitollinen ruoasta. Se oli suuri teko,
mutta en ota vastaan almuja. Jos tarjotte minulle työtä tai apua, otan sen vastaan. Mutta en ilmaista rahaa, herra Korpela. Meidän täytyy ansaita se. Mikael kunnioitti tätä vastarintaa. Se teki Elinasta arvokkaamman hänen silmissään. Hän otti esiin käyntikorttinsa, jonka toiselle puolelle hän kirjoitti kännykkänumeronsa. Soittakaa minulle huomenna aamulla. Sitä ennen menkää lämpimään. Ostan teille hotellihuoneen. Se on liiketoiminnan kustannus. Kutsukaa sitä velaksi, jonka maksatte takaisin, kun pääsette jaloillenne. Tämä kompromissi toimi. Elina otti kortin vastaan puristaen sitä kädessään. Perhe nousi pöydästä. Pihla, pieni tyttö, käveli suoraan Mikaelin luo ja antoi hänelle lyhyen, nopean halauksen jalkojen tasolla ennen kuin äiti veti hänet pois. Kiitos, Pihla kuiskasi, ääni tuskin kuultava. Sitten tuli Leon vuoro. Poika käveli Mikaelin pöydän ohi. Mikael oli jo rentoutunut, valmis tuntemaan sen lämpimän tunteen, että hän oli tehnyt hyvän teon. Hän katsoi Leoa, joka pysähtyi aivan hänen viereensä. Poika ei sanonut sanaakaan. Hän vain tuijotti Mikaelin käyntikorttia, joka oli jäänyt pöydälle. Elina odotti ovella, katsoen poikaa kehottaen tätä kiirehtimään, ja silloin se tapahtui. Leo ojensi pienen kylmän kätensä, joka oli aiemmin puristanut äidin takkia, ja asetti jotain pientä, kovaa ja epämääräisen muotoista suoraan Mikaelin käyntikortin päälle, aivan siistiksi silitetyn pöytäliinan keskelle. Esine oli juuri näkyvissä ravintolan hämärässä valaistuksessa. Leo ei sanonut mitään, mutta hänen silmänsä olivat yhä syvän siniset ja vakavat. Sitten hän kääntyi ja kiiruhti pois äitinsä ja sisarensa perässä. Massiivinen ulkoovi sulkeutui heidän perässään, palauttaen ravintolan entisen hienostuneen hiljaisuuden. Mikael katsoi esinettä. Hän jähmettyi. Hän oli odottanut kiitosta, ehkä kyyneleitä, ehkä jopa lisää vastustusta rahalle, mutta hän ei odottanut tätä. Hän ei odottanut tätä pientä, outoa esinettä. Se oli hänen pöydällään, vastalahjana hänen keitolleen. Se oli jonkinlainen kolikko, mutta se ei ollut euro. Se oli vanha, kulunut metallinpala, jossa oli outoja merkintöjä. Sen vieressä oli jotain vielä hämmentävämpää. Pieni, huolellisesti taiteltu paperinpala, tuskin sormenpään kokoinen. Hänen sydämensä alkoi takoa rinnassaan. Miksi tämä lapsi, joka oli juuri saanut elämänsä parhaan aterian, olisi jättänyt hänelle jotain, joka näytti olevan heidän ainoa omaisuutensa? Oli se sitten merkityksetön kolikko tai jotain korvaamatonta, se oli teko, joka puhui äänekkäämmin kuin mikään Elinan selitys. Mikael tunsi, kuinka kaikki hänen rationaalisuutensa, hänen toimitusjohtajan logiikkansa suli pois. Hän tarttui metallinpalaan. Se oli jääkylmä, mutta silti se poltti hänen kämmentään. Hän avasi paperin. Siinä oli lapsen kömpelöä käsialaa kirjoitettu lyijykynällä. Teksti oli vain 2 sanaa, mutta ne sanat saivat Mikaelin maailman pysähtymään. Hän tuijotti niitä. Hän luki ne uudelleen varmistaakseen, että näki oikein. Hänen silmänsä kostuivat ja hänen kurkussaan tuntui palanen, joka esti häntä hengittämästä. Mitä Leo oli jättänyt Mikaelin pöydälle? Miksi tämä pieni, nälkäinen poika antoi pois sen vähän, mitä hänellä oli? Mitä ne 2 sanaa tiesivät Mikaelin elämästä? Ja miksi hän yhtäkkiä tunsi, että tässä sattumanvaraisessa tapaamisessa oli jotain kohtalokasta, jotain, joka muuttaisi hänen elämänsä perusteellisesti? Älkää jättäkö tätä tarinaa kesken. Painakaa peukku ylös, jos teitäkin kosketti Mikaelin ja perheen kohtaaminen. Tilaa kanava, jotta saatte välittömästi tiedon, kun tarinan toinen, uskomaton osa julkaistaan ja selviää, mikä oli tuo esine, jonka Leo jätti pöydälle ja miten se liittyy Mikaelin omaan unohdettuun menneisyyteen. Kommentoi alle, mitä sinä luulet, että paperissa luki. Palaamme tähän pian. Mutta juuri kun Mikael oli valmis pyytämään laskunsa, juuri kun hän oli sulkemassa silmänsä raskaan illan viimeisiltä ajatuksilta, tapahtui se. Pieni hahmo Aatu ilmestyi taas pöytänsä viereen. Lapsi seisoi siinä hetken, katsoen suurilla, syvänsinisillä silmillään miestä, jonka hän tiesi muuttaneen heidän iltansa. Mikael, tottunut olemaan näkymätön tässä korkean profiilin ravintolassa, tunsi yhtäkkiä olevansa paljaana. Hän katsoi takaisin, odottaen ehkä kiitoksen sanoja tai vain lapsen nopeaa poistumista. Mutta Aatu ei sanonut sanaakaan. Hän vain ojensi taitetun paperinpalasen Mikaelin käden ulottuville ja pudotti sen pöydälle. Sitten, yhtä nopeasti kuin oli ilmestynytkin, hän kääntyi ja juoksi ovesta ulos perheensä luo, joka oli jo odottamassa kadulla. Mikael jähmettyi. Hänen lihaksensa lukkiutuivat. Ei siksi, että teko oli uhkaava, vaan siksi, että se oli täysin odottamaton. Se oli lahja, vastalahja epäitsekkäästä teosta,
ja se oli peräisin puhtaimmasta vaikeimmassa tilanteessa elävästä lähteestä. Hän siristi silmiään, tarttui paperiin ja avasi sen hitaasti. Se oli rypistynyt paperinpala, luultavasti repäisty jonkinlaisen mainoslehtisen reunasta. Sitä koristi värikynäpiirros. Se oli lapsen taideteos, karkeasti mutta tunteella piirretty. Siinä oli 2 isoa keltaista hahmoa, jotka näyttivät halaavan toisiaan, ja keskellä oli selvästi tunnistettava tila. Lämmin punaisella katolla varustettu talo, jonka ikkunoista hohti oranssi valo. Talon yläpuolella oli hymyilevä valtava aurinko, vaikka ulkona oli helmikuun pimeä ja kylmä ilta Helsingissä. Kaikkein pysäyttävin yksityiskohta oli kuitenkin kuvan oikeassa alakulmassa. Pieni, huolellisesti kirjoitettu teksti. Se oli vain 1 sana, hieman kallellaan, mutta täysin luettavissa. Kiitos. Mikaelin vatsan pohjassa tuntui kylmä, terävä puristus, joka ei liittynyt liiketoimintaan tai pörssikursseihin. Se oli rehellinen, primitiivinen tunne. Se ei ollut pelkkä kiitos, se oli lapsen näkemys toivosta. Se oli lapsen sielun heijastus. Ja Mikael, kovassa maailmassa menestynyt toimitusjohtaja, jolla oli miljoonien eurojen arvoisia omaisuuksia, tunsi itsensä yhtäkkiä köyhemmäksi kuin koskaan. Hän omisti kaiken, mutta hänellä ei ollut mitään, mikä vastaisi tätä pientä, rumaa, mutta täydellistä paperinpalaa. Hän tunsi kyyneleiden nousevan silmiinsä. Tämä oli hänen palkkansa, hänen todellinen palkkansa. Hän oli tullut ravintolaan etsimään hiljaisuutta ja hetkellistä lohtua, mutta oli saanut paljon enemmän. Muistutuksen inhimillisyydestä. Hän oli ajatellut auttavansa heitä ruuan avulla, mutta he olivatkin auttaneet häntä antamalla hänelle syyn tuntea. Mutta he olivat lähteneet. He olivat poissa. Mikaelin piti toimia. Se tunne, joka hänessä heräsi, vaati jatkoa. Hän ei voinut antaa tämän hetken liukua pois, kadota kuten muut hyvät teot, joita hän oli joskus tehnyt ilman todellista sitoutumista. Hän tarttui laskuun ja piirustukseen, nousi nopeasti pöydästä ja jätti huomattavan summan rahaa pöydälle. Ei vain ruuastaan, vaan myös tarjoilijan vaivannäöstä. Hän syöksyi ulos kylmään iltaan. Jääkylmä tuuli iski häntä vasten kasvoja heti, kun hän astui erottajan kadulle. Pimeys oli tiivis, vain katuvalot tarjosivat niukasti valoa. Hän katsoi vasemmalle, oikealle, mutta perhettä ei näkynyt missään. He olivat liian nopeita, liian tehokkaita liikkumaan, tottuneet sulautumaan Helsingin yöhön. Odota, Mikael kuiskasi ääneen, hänen hengityksensä höyrysi. Minun täytyy löytää heidät. Hän tiesi, että heidän etsimisensä tässä valtavassa kaupungissa oli kuin neulan etsimistä heinäsuovasta. Mutta piirustus poltti hänen taskussaan. Hän ei etsinyt enää vain heidän kiitollisuuttaan. Hän etsi tapaa sulkea se valtava yksinäisyyden aukko, jonka Aatun piirustus oli hänessä paljastanut. Mikael palasi nopeasti ravintolaan. Hän pyysi tarjoilijaa. Anteeksi tuo perhe, joka söi täällä. Muistatko heidät? Tarjoilija, nuori opiskelija nimeltä Jaakko, nyökkäsi hämmentyneenä. Kyllä herra, maksunne pelasti heidän iltansa. Äiti oli hyvin liikuttunut. Sanoiko äiti mitään nimeä? Mihin he olivat menossa? Jotain, ihan mitä tahansa. Jaakko mietti hetken sormileuan alla. Hän sanoi kiittävänsä, ja hän mainitsi jotain, että heidän pitäisi palata suojaan ennen kuin sää pahenee. Hän saattoi mainita nimeltä pojan. Aatu. Ja mielestäni äidin nimi oli Elina. Se ei ollut virallista tietoa, vain pätkäkeskustelua. Elina ja Aatu. Nimet olivat heikkoja lankoja, mutta ne olivat jotain. Mikaelin päässä alkoi pyöriä tuttu bisneslogiikka, jota hän oli käyttänyt ratkaistessaan monimutkaisia yritysfuusioita. Nyt hän käytti sitä löytääkseen 2 kadonnutta sielua. Hän tiesi, että hänen omaisuutensa antoi hänelle mahdollisuuden. Hän soitti sihteerilleen kello 22:00 anteeksi pyydellen myöhäisestä soitosta. Tarvitsen tiedon. Elina, nuori nainen, jolla on pieni poika nimeltä Aatu, etsin heitä kiireellisesti. He ovat todennäköisesti olleet yhteydessä sosiaalipalveluihin tai ovat tällä hetkellä jossakin Helsingin hätämajoituksessa tai turvakodissa. Käytä kaikkia kanavia, mutta hienovaraisesti. Tämä on äärimmäisen luottamuksellista. Seuraavat tunnit olivat tuskallisia. Mikael palasi kotiinsa Esplanadin läheisyyteen, mutta hän ei voinut nukkua. Hän tuijotti Aatun piirustusta, joka oli nyt asetettu hänen massiivisen kirjastonsa arvoikkaimpaan paikkaan, pöydälleen. Se oli ristiriitaa täynnä. Tämä yksi pieni lahja oli arvokkaampi kuin kaikki ne sijoitussalkut, jotka hänellä oli. Aamuyöllä, vähän ennen kello 2 puhelin soi. Se oli sihteeri, ääni väsynyt, mutta iloinen. Herra toimitusjohtaja, löysin jotain.
Ei suoraan, mutta yhden kontaktin kautta, joka työskentelee Kallion alueen sosiaalipuolella. Eräs Elina Väänänen ja hänen poikansa Aatu ovat olleet lyhytaikaisessa hätämajoituksessa. He muuttivat sieltä pari päivää sitten. Heillä oli pieni toivonkipinä päästä asuntoon Espoosta, mutta se tyssäsi. Missä he ovat nyt? Mikael keskeytti hengästyneenä. He ovat tällä hetkellä pienessä väliaikaisessa asunnossa Kalliossa. Sen pitäisi tarjota heille turvaa talven yli. Osoite on. Mikael kirjoitti osoitteen ylös, tunsi sydämensä lyövän kuin moukarin rinnassaan. Se oli kuin ratkaisisi viimeisen palapelin palasen. Konflikti oli ratkeamassa. Aamun valjettua ilman aamupalaa Mikael ajoi autollaan Kallioon. Se oli maailma, joka oli täysin erilainen kuin se, missä hän normaalisti liikkui, ei kiiltävää marmoria tai hiljaisia neuvotteluhuoneita, vaan elämän ääniä, huutoja ja talvirenkaiden rapinaa kostealla asfaltilla. Hän löysi rakennuksen. Se oli vanha, hieman nuhjuinen kerrostalo, mutta sen ikkunoista heijastui toivon merkkejä, muutama kasvi ja verhojen takana häämöttävä lämpö. Hän nousi rappusia ylös ja pysähtyi oven eteen. Hän ei ollut koskaan ollut näin hermostunut solmimassa 1,000,000 diilejä. Mitä hän sanoisi? Annoin teille illallisen ja nyt olen täällä muuttaakseni elämänne. Se kuulosti naurettavalta. Hän koputti. Oven avasi Elina Väänänen. Hän oli pukeutunut neuleeseen ja hänen kasvonsa olivat väsyneet, mutta niissä oli ripaus lempeyttä. Hän tunnisti Mikaelin välittömästi. Hänen ilmeensä muuttui hämmennyksestä puhtaaseen hätään. Herra, se mies ravintolasta. Mitä te täällä teette? Mikael puhui hitaasti, äänensä pehmeämmin kuin hän oli puhunut vuosiin. Minulla on jotain teidän pojaltanne. Hän ojensi taitetun paperin. Aatu jätti tämän pöydälleni eilen illalla. Se oli koskettavin lahja, jonka olen koskaan saanut. Elina tunsi kyyneleiden nousevan silmiin. Hänen kätensä puristivat piirustusta. Hän sanoi, että se oli lämpöä. Hän sanoi, että te teitte meidät lämpimiksi. Hän halusi antaa teille jotain takaisin, koska meillä ei ollut mitään muuta annettavaa. Silloin Aatu ilmestyi äitinsä taakse, pitäen tiukasti kiinni hänen lahkeestaan. Hän katsoi Mikaelia hieman pelokkaasti, mutta uteliaasti. Mikael kyykistyi alas, asettaen itsensä lapsen tasolle, joka oli niin harvinainen teko hänen kiireisessä elämässään. Aatu, Mikael sanoi hymyillen, tämä on paras kuva, jonka olen koskaan nähnyt. Aatu hymyili varovaisesti. Mikael nousi ylös ja katsoi Elinaa suoraan silmiin. Nyt oli aika klusiiviin. Nyt oli aika sulkea kaikki avoimet silmukat, ei pelkällä hyvän tekeväisyydellä, vaan sitoutumisella. Elina. Olen yksinäinen mies, olen tottunut siihen. Eilen illalla tunsin ensimmäistä kertaa pitkään aikaan, että minulla oli jokin yhteys, jokin syy. Te olette antaneet minulle sen syyn. Hän otti syvän hengenvedon. Minulla on yrityksessäni useita hallinnollisia tehtäviä, joihin tarvitaan luotettavia, rehellisiä ihmisiä. Teidän tarinanne osoittaa, että olette äärimmäisen vastuullinen ja vahva nainen. Olen valmis tarjoamaan teille työn, vakituisen, kunnollisen palkan, edut. Tarjoan teille mahdollisuuden saada teidät ja Aatu pois tästä tilapäisestä majoituksesta ja vakaaseen elämään. Elina pysyi hiljaa. Hänen silmänsä olivat lasiset. Ajatus vakaudesta, palkasta, mahdollisuudesta oli melkein liikaa otettavaksi vastaan. Mutta miksi? Etkö ole jo tehnyt tarpeeksi? Hän kysyi hiljaa. En, Mikael vastasi yksinkertaisesti. Koska tämä ei ole vain teitä varten, tämä on myös minua varten. Tarvitsen muistutuksen siitä, mikä on todella tärkeää. Tarvitsen teidän perheenne onnistumista nähdäkseni oman elämäni selkeämmin. Tämä oli suuri paljastus, suuri kliimaksi. Yksinäinen toimitusjohtaja ei etsinyt valtaa tai rahaa, vaan inhimillistä yhteyttä. Aatun piirustus oli avannut hänen sydämensä oven. Diili tehtiin siinä, Kallion rappukäytävässä, ilman sopimuksia, vain kättenpuristuksella. Seuraavien viikkojen aikana Mikael ei vain pitänyt sanaansa, vaan hän ylitti sen. Elina aloitti työt Mikaelin yrityksen hallinnossa, osoittautuen ahkeraksi ja tunnolliseksi työntekijäksi. Mikael auttoi heitä löytämään pienen valoisan asunnon, jossa oli tarpeeksi tilaa Aatun leikeille ja Elinan uudelle elämälle. Mikaelin elämä muuttui radikaalisti. Hän ei enää syönyt illallista yksin samassa kalliissa ravintolassa. Hän kävi tapaamassa Elinaa ja Aatua, joskus vain tuodakseen eväitä tai auttaakseen Aatua matematiikan läksyissä. Hän huomasi hymyilevänsä enemmän, puhuvansa vähemmän liiketoiminnasta ja enemmän ihmisten elämästä. Yksinäisyys ei ollut kadonnut kokonaan, mutta se oli muuttunut siedettäväksi. Siihen oli tullut reikä, jonka läpi lämpö pääsi.
Eräänä iltana, noin 3 kuukautta myöhemmin, Mikael istui yksin toimistossaan, katsoen kaupungin valoja, jotka heijastuivat hänen ikkunastaan. Hän otti Aatun piirustuksen esiin lompakostaan. Se oli kulunut, mutta edelleen täydellinen. Keltainen aurinko, lämmin talo. Hän tiesi, että se oli hänen aarre. Elina ja Aatu olivat hänen todistuksensa siitä, että suurimmat palkkiot elämässä eivät tule osakkeista tai tuotoista, vaan antamisen ja inhimillisen yhteyden kautta. Lahja, jonka hän oli antanut, palasi hänelle moninkertaisesti, ei euroissa vaan merkityksessä. Hän oli ostanut heille illallisen, mutta he olivat antaneet hänelle elämän. Ja niin, yksinäinen toimitusjohtaja oppi lopulta, että rikkaus mitataan sydämen lämmössä, ei lompakon paksuudessa. Ja sen opetuksen hän sai pieneltä, rohkealta pojalta eräänä kylmänä iltana Helsingissä. Tämä on tarina siitä, kuinka pieni ystävällinen teko voi kasvaa elämää muuttavaksi voimaksi, ei vain autetulle perheelle, vaan myös sille, joka uskaltaa kurkottaa avun käden ulos omasta eristyksestään. Jos tämä tarina Mikaelin ja Aatun kohtaamisesta kosketti sinua, tai jos olet joskus tuntenut, että pieni teko on muuttanut elämäsi suunnan, näytä se meille. Tykkää tästä videosta ja jätä kommentti alle. Lämpöä Helsinkiin. Jaa tämä tarina ystävillesi, jotka tarvitsevat muistutuksen siitä, että toivoa löytyy usein odottamattomimmista paikoista. Ja älä unohda tilata kanavaamme, jotta et jää paitsi seuraavista koskettavista ja merkityksellisistä tarinoista. Nähdään seuraavalla kerralla.